on heinäkuu 1997. Aurinko paistaa ulkona ja on lämmintä. Ja on itse asiassa lomaakin. Mutta me istumme isoäidin Irenen kanssa sisällä ja teemme Oulun ammattikorkeakoulun ensimmäistä hakijan opasta. Olimme tutustuneet erilaisiin opiskelijarekrytointimateriaaleihin, mitä muilla ammattikorkeakouluilla oli tarjota, ja Irene sitten sai idean, että mehän teemme oman ja vähän erilaisen. Olimme tosi innoissamme siitä meidän työstä. Irene vastasi siitä sisällön tuottamisesta ja sitten yhdessä yritimme muokata kieltä semmoiseksi, että se innostaisi ja kiinnostaisi nuoria hakemaan meille opiskelemaan. Muistaakseni siitä vähän myöhemmin oli niin, että keskusteltiin siitä ihan vakavissamme, että minkälaista tämä olisi saada internettiin. Mutta aika ei ollut silloin vielä kypsä sellaiselle, eikä se välinekään ollut vielä niin kehittynyt, eikä meillä taitojakaan sellaiseen. Mutta ajatus siitä, että tehdään jotain vähän eri lailla ja uutta ja verkkoon, niin se oli kyllä niin kuin vahvasti jo silloin läsnä. Itse asiassa nykyinen Oulun ammattikorkeakoulun hakijanopas pohjautuu siihen isohanin Irenen ideaan ja siihen sisältöön ja niihin asioihin, mitä silloin tehtiin, niin sen pohjalta on sitä kehitetty tämä nykyinen. Tämä video, jota parhaillaan tehdään, on toisaalta myös vähän historiallinen, sillä ammattikorkeakoulu on julkaissut muutamia juhlajulkaisuja, mutta ne on aina ollut painettuja. Ja nyt Irene Isohanen juhlajulkaisu tehdään kokonaan verkkoon. Ja se julkaissaan sitten meidän ammattikorkeakoulun verkkojulkaisusarjassa eVookissa, joka on perustettu 28.10.2008. Ja sen luomisprosessista on vastannut Isohanen Irene. Oulun ammattikorkeakoululla ei ollut aikaisemmin omaa julkaisusarjaa. Tosin väliaikaisella ammattikorkeakoululla oli julkaisusarja, mutta se lakkautettiin sitten vuonna 1996, kun ammattikorkeakoulu vakinaistettiin. Toki omasta julkaisusarjasta keskusteltiin vuosien aikana useankin otteeseen. Ja erilaisten selvitysten jälkeen aina päädyttiin siihen, että on parempi, että julkaistaan jo olemassa olevissa alan foorumeissa kuin että tehdään omaa. Ja lisäksi ammattikorkeakouluilla oli jo tämmöinen Osaajanet ja Kever-osaaja yhteinen verkkojulkaisu TKI-työstä ja myöhemmin tai nykyään tunnetaan AMK-lehtenä, niin siihenkin otettiin sitten ihmisiä tarjoamaan julkaisuja. eVookin perustana on ammattikorkeakoululaki, jossa TKI-työ määritellään toiseksi ammattikorkeakoulun perustehtäväksi. TKI-työn tulee tukea ammattikorkeakouluopetusta sekä tukea työelämää ja alueen kehitystä huomioiden alueen painoalat ja elinkeinorakenne. eVookin tavoitteena on lisätä juurikin tämän TKI-työn tunnetuksi tekemistä Oulun ammattikorkeakoulun ulkopuolella ja samalla luoda hyvät edellytykset sille, että henkilöstö ymmärtää, että korkeakoulun toimintaan kuuluu julkaiseminen. eVookin kohderyhmän on erityisesti työelämä ja sidosryhmät, joten tämä otetaan huomioon eVookin sisällön suunnittelussa. Erityisesti olemme painottaneet yleistajusta kielenkäyttöä. Lisäksi tietysti julkaisujen pitää täyttää opetusministeriön asettamat kriteerit julkaisujen tilastoinnista. Julkaiseminen verkossa tarjoaa kaikki verkkojulkaisun mahdollisuudet, joten emme edes keskustelleet painetusta julkaisusarjasta. Verkossa julkaiseminen antaa rajattomat mahdollisuudet muun muassa sisällön visualisointiin, videoiden upotuksiin, linkityksiin, julkaisun jakamiseen monikanavaisesti sekä löydettävyyteen, sillä internetin hakukoneista on tullut tiedon etsimisen tärkein väline. Julkaisujen avoin tallentaminen lisää tutkitusti niiden vaikuttavuutta. Myös todennäköisyys tulla viitatuksi kasvaa verkkojulkaisun myötä. OAMKin kehittämissuunnitelman 2011-2015 mukaan ammattikorkeakouluyhteisön toimijoilla on velvoite levittää ja julkaista tutkimus- ja kehitystyössä ja hankkeissa julkisin varoin
tuotettua tietoa ottaen erityisesti huomioon alueelliset ja PK-yritysten tarpeet. Niinpä ammattikorkeakoulun näkyminen ja tunnettuus etenkin toiminta-alueella on vaikuttavuuden perusedellytys. EPOKin julkaisutoiminnalla vastataan OAMKin strategian 2005 tavoitteisiin olla alueella merkittävä uuden tiedon välittäjä ja jakaa avoimesti hyviä käytäntöjä. Nykyisessä ammattikorkeakoulujen rahoitusmallissa julkaisujen osuus on 2%. Mielestäni julkaisujen imagollinen arvo brändin rakentamisessa on huomattavasti suurempi. Jos osaamisemme ei näy verkossa, emme ole olemassa.